Kyllä, se on Mikko. Kauan sitten luvattu ja kauan toivottu Q&A-video vihdoin täällä. Kiitos paljon kysymyksistä, niitä tuli kiitettävästi, mutta mennään niihin ihan kohta, koska ihan eka on pakko käydä vähän kuulumisia läpi. Mähän on ollut Suomessa jo melkein 2 kuukautta. Ja paljon on ehtinyt tapahtuu, arki on kerennyt jo melkein rutinoituu. Mähän tosiaan heti Suomeen tulon jälkeen kävin Natural High Healing festareilla, josta tuli just vlogikin ulos. Käy katsomassa, jos et ole kattonut. On vaan niin hienoa, että Suomessa voi edelleen järjestää tapahtumia tietyissä rajoissa ja jotkut onnekkaat artistit pääsee heittää keikkaakin. No mitäs muuta mä oon tehnyt? Ennen kaikkea nähnyt frendejä. Jossain välissä mä olin vähän jopa peloissani reissussa, että muistaakohan frendit enää mua ollenkaan, kun mä tuun takas, mutta kyllä ne muisti. Täällä ne on edelleen. Kiitos, kun ootte olemassa. Tosi siistiä. Mitäs muuta? Mä tosiaan pari videoa sitten puhuin siitä, että mä haluun ryhtyä tekemään musavideoita. Uransa alussa oleville artisteille ihan ilmaiseksi treenaa vaan sitä taiteenlajia ja rakentaa portfoliota. Sehän lähti saman tien laukalle. Roni Buck kutsui mut musavideonsa kuvauksiin. Mä olin muuten Roni ja Miklun podcastissakin. Käykää kuuntelee, jos ette ole kuunnellut. Ja sen lisäksi myös ensimmäinen ihan oma musavideoprojekti on jo kuvattu. Kyllä, pyörät pyörii ja homma rullaa. Se tulee sen nimiselle artistille kuin Penton. Ja kiitos paljon Erik Österbergille, joka vinkkasit, että Penton saattaisi olla sopiva uhri mun ekalle musavideoprojektille. Mä innostuin siitä jätkästä oikeastaan heti, kun mä kävin kattoo sen biisit ja somet. Ja eniten muhun teki vaikutuksen se sen asenne ja etenkin työmoraali, että se julkaisee uuden biisin joka ikinen viikko. Siinä jätkä on päättänyt, että mitä hän haluaa, mikä on hänelle tärkeää ja hän panostaa siihen täysillä. Just tollast meininkiä mä fanitan. Käykää kattoo Pentonin YouTube ja Spotify. Mä laitan linkit kuvaukseen ja se on muuten TikTokissa tosi aktiivinen. Mä en itse käytä TikTokia, mutta siellä se on ihan liekeis. Et semmoista. Mulle kuuluu tosi hyvää. Sit voitais mennä teidän kysymyksiin. Tiettyjä asioita kysyttiin tosi paljon, kuten mun asumisratkaisu, että aionko jatkaa autossa vai ostanko kämpän vai mitä. En aio asua enää autossa. Se on nyt vähäksi aikaa nähty. Enkä aio myöskään ostaa kämppää. Et kerrostalossa vuokralla asuminen, se on se juttu. Sydän laulaa. Lauseita, joita en koskaan uskonut sanovani. Kerrostalossa mulla on täällä kaikki herkut. Mulla on tilava olohuone, mikro, pehmeä sohva, säilytystilaa, toimiva jääkaappi. Mitä muuta sitä ihminen tarvii? Sitä kysyttiin myös paljon, että aioks mä myydä mun auton nytte, niin en ainakaan vielä. Et mä oon huomannut, siitä on yllättävänkin paljon iloa. Mä voin käydä moikkaa frendei Turussa, Tampereella, missä ikinä. Ja sit mulla on aina oma hima siinä messissä, niin ei tarvii friendien nurkis yöpyä. Siitä autosta on tullut kyllä yllättävänkin rakas. Et en aio ainakaan vielä myydä. Paljon kysyttiin myös mun tulevia duunikuvioita. Mä aion jatkaa videoiden tekemistä tälle kanavalle ja sit lisäksi niitä musavideojuttuja. Ja oikeesti videoiden teko, suunnittelu, kuvaaminen, leikkaus, se on ihan uskomattoman arvokas taito, koska video on niin vahva tapa viestiä, että joka ikinen firma tarvii videosisältöä muodossa tai toisessa. Ja sit jonkun pitää ne videot tehdä. Et nykyään ei myöskään enää kelpaa semmonen toimarin itsensä kuvaama yli- tai alivalottunut sössö. Et ihmiset odottaa videoilta laatua. Mä oon siinä mielessä tosi etuoikeutetussa asemassa, että mun ei nyt ihan heti just tältä istumalta tarvii alkaa myymään mun ässiä. Et tosi moni mun kaltainen yhden hengen tuotantoyhtiö joutuu jatkuvasti tekemään mainosvideoita tosi huonoille tuotteille ja arveluttaville palveluille ihan vaan sen takia, koska leipää on pakko saada pöytään. Et mun ei onneksi tarvii tehdä sitä ihan vielä. Et mähän lopetin ton reissun vähän aikaisemmin kuin mitä mä olin suunnitellut, eli mulla on vielä jonkun verran säästöjä, mitkä oli sitä reissua varten budjetoitu. Niin ja muuten työkuvioista puheen ollen mut pyydettiin juontaa Biohacker Summit
Summitia. Ja mä oon ihan siis tosi otettu, koska Biohacker Summit, sen managerointi ja koordinointi, niin sehän oli mun päivätyö ennen kuin mä lähdin reissuun. No, mistä siinä on kyse? Se on hyvinvointialan ykköstapahtuma ammattilaisille ja innokkaille amatööreille. Tämän vuoden teema on Becoming a Resilient Being, eli miten kasvattaa immuniteettia, eli vastustuskykyä, mikä nyt sattuneesta syystä on erittäin ajankohtainen aihe. Jos haluatte esimakuun, niin käykää katsoa mun vlogi, minkä mä tein sieltä pari vuotta sitten. Siellähän mä muuten itse asiassa tapasin Roninkin ekaa kertaa, ja Roni teki sieltä myös videon. Mä laitan linkit molempiin tonne kuvaukseen ja myös tapahtuma omille kotisivuille, niin voitte käydä hoitaa itsellenne liput. Mut hei, se kuulumisista, aletaan kahlaa teidän lähettämiä kysymyksiä läpi. Angry Camper kysyy, onko fiilis asuntoautoilusta nyt tyyliin ei ikinä enää vai joskus uudestaan? No, enää mä en ainakaan aio muuttaa asuntoautoon asumaan, et nyt se on nähty. Et korkeintaan ehkä 2-3 kuukauden reissuja Eurooppaan. Et Euroopassa tapahtuu kuitenkin koko ajan kaikkea mielenkiintoista ja sit voi samalla käydä moikkaa frendejä ja no, kuhan tää pandemiahässäkkä tässä nyt taas vähän hellittää. Suomalainen äijä kysyy, ajattelitko lähteä kiertelemään Suomea sillä asuntoautolla vai mitä teet sille ja onko asuntoautolla vieläkään nimeä? Just tällä hetkellä kiinnostaa tehdä ehkä korkeintaan viikon tai viikonlopun mittaisia ekskursioita. Voi muuten kommentteihin laittaa vinkkejä, että mitkä olisi hyviä matkakohteita täällä Suomessa. Ja sit toi nimiasia, rakkaalla autollahan on monta nimeä. Berliinissä sitä kutsuttiin nimellä Lady Liberty tai Tai. Ja Ranskassa sen nimeksi vakiintui Mothership, koska meitä oli useampi henkilö, jotka asu autoissa. Ja sit kun me kuljettiin karavaanina, niin aina piti mennä sen isoimman ja kömpelöimmän eli emoaluksen ehdoilla. Et kyllä jo Mothership oli se kaikkein vakiintunein nimi. Speedlord 6000 laittaa 2 kysymystä. Mikä asia tuotti eniten vaikeuksia matkan aikana? No kyllä se oli toi autoon liittyvä tekninen säätö. Et no, noitahan ei ole suunniteltu jatkuvaan asumiseen. Ja sitten alussahan mun aurinkopaneelit ei toiminut ja sen takia mun parin viikon Berliini-fiilistely venähti sit yli puoleen vuoteen. Et autos oli säätöä ja se on tälläkin hetkellä ihan paskan. Joo, pitää nyt huolattaa se jossain välissä, kunhan taas viitseliäisyysmittari värähtää. Sitten Speedlord 6000in toinen kysymys oli, että mitkä olivat suurimmat erot, mitä huomasit ulkomaisissa kulttuureissa Suomen kulttuuriin verrattuna? No Suomessa asiat toimii. Et se saksalaisen asiakaspalvelun huonous jakso naurattaa yllättävän pitkään, kunnes se sitten alkoi vähän itkettääkin jossain vaiheessa. Ranskassa palvelu toimii hyvin, edellyttäen, että puhuu jonkun verran ranskaa. Et jos koittaa englantia puhua, niin sit se palvelu ei kyllä ei toimi. Sen lisäksi Ranskassa on semmonen tosi kiva moikkailun kulttuuri. Et siellä niinku ventovieraitakin moikataan, et toisin kuin täällä Suomessa ei kyllä moikata vastaantulijaa, vaikka se olisi joku tuttukin, niin kyllä sitä pidetään niinku katse tiukasti tiessä ja toivotaan, että toivottavasti toi ei huomaa mua. Ja ranskalaisethan myös ne elää ja hengittää sitä niiden ruokakulttuuria. Ne oli ihan shokissa, kun mä kerroin, että meillä ei Suomessa oikein edes ole ruokakulttuuria. Että joo, meillä on poronkärjistystä, Karjalan piirakkaa ja mämmiä, mutta siihen se sit jää. Et muutenhan me ollaan aika niinku pizza- ja riisikebbelinjalla. Hessu 55 kysyy, minkälainen kuukausibudjetti oli ulkomailla? Se vaihteli tosi paljon sen mukaan, että kuinka paljon tuli ajettua. Et polttoainehan on tosi kallista. Sen lisäksi reissun alussa mä söin tosi paljon ulkona, mikä tuli tosi kalliiksi, kunnes mä sitten niinku havahduin siihen mun kulutukseen ja aloin enemmän kokkaa omilla kämpillä. Ja lopulta se sitten vakiintui siihen, että olettaen, että mä en ajanut, vaan olin vaan paikallaan, niin mulla meni elämiseen noin tonni kuussa, vähän reilu. Anton Makkonen kysyy, mikä sai sut tajuamaan, että Suomi on niin hyvä maa, kun palasit? No, mun elämä
on täällä. Mä en saanut ulkomaille oikein rakennettua mitään kestävää. Et se ei oikeastaan ollut mikään yksittäinen asia, joka sai mut sit lopulta tulee takas. Mä vaan väsyin siihen autossa asumiseen ja rutiinien puuttumiseen ja semmoiseen niinku jatkuvaan muukalaisuuteen. Et sitä ei oikeasti edes ymmärrä, jos asuu koko ikänsä ns. Himassa, että miten iso merkitys sillä on, että on paikallinen, lokaali. Ei ole vieras eikä muukalainen. Ja sen lisäksi ulkomailla oli tosi vaikea rakentaa kestäviä ihmissuhteita, sekä platonisia että romanttisia. Ja mä tulin takas myös sen takia, että mä saavutin mun tavoitteet. Mä surffasin, tubetin ja opin puhua ranskaa. Moidolf Dadaart kysyy, että mikä on mun lempparivideo, minkä mä oon tehnyt ja miksi? No, paras yksittäinen klippi on se, missä mä pesen mun pyykit. Maailman tylsin asia kuvattu tosi jotenkin mukaansa tempaavasti ja svengaavasti. Ja sit lempivideot, no mä en osaa päättää mikä on mun lemppari, niin mä mainitsen muutaman. On se haaste koko talvi asuntoautossa. Et siinä on jotenkin tosi paljon tarinallisuutta ja monipuolista editointia ja ihan täysin portfoliokelpoinen lumilautailukohtaus. Siitä mä tykkään tosi paljon. Sitten on se Finally at the Beach, jossa on myös monipuolisia kohtauksia. Siinä on ajamista ja sitten siinä on semmonen autio ja tuhoutunut bensa-asema ja sitten myös se kohtaus, missä mä saavun ekaa kertaa rannalle. Et sen tänäkin päivänä kun vielä katsoo, niin se menee tunteisiin. Se on magea video. Ja sit mun on kyllä pakko edelleen mainita se parin vuoden takainen Biohacker Summit-vlogi. Se onnistui mun mielestä paljon paremmin kuin mihin mulla sen hetkisellä harjoittelumäärällä olisi ollut edes oikeus. Et joo, toki kun nyt katsoo sitä, niin siinä on jotain kömpelöjä ratkaisuja, mutta siihen aikaan se oli jotenkin tosi onnistunut video. Et mä laitan näihin kaikkiin linkit tonne kuvaukseen. Jarpsart, Jarpsartti laittaa ihan ranskaksi. Salut! Oui, j'ai une question pour vous. Pouvez-vous faire de la vidéo en français s'il vous plaît? J'étudie le français depuis 1 an et demi et ce serait super si tu faisais de la vidéo en français. Eli sama suomeksi. Jarpsi haluaisi, että mä teen video ranskaksi. Hän on nyt itse 1,5 vuotta opiskellut kieltä. Ja videon tekeminen ranskaksi, niin sehän olisi itse asiassa ihan hyvä idea, koska sillä tavalla mä saisin harjoiteltua ja pidettyä yllä sitä opittua kielitaitoa. Et ehkä sellainen video on tulossa. Katsotaan, tää kanava on yllätyksiä täynnä. Raine Luomala kysyy, tapaatko kolmosen nyt ja tuleeko jälleen näkemisestä videota? Mä vähän luulen, että se voisi kyllä hämmentää kolmosta. Että se mun mielestä tuntuu jopa vähän niin kuin itsekkäältä ajatukselta, että mä menisin nyt sinne jotenkin. Että sehän olisi sille kissalle kyllä tosi omituista, että mitä hittoa toi täällä tekee kaikkien näiden vuosien jälkeen. Kolmosella on nyt uusi perhe ja uusi elämä ja antaa hänen nyt nauttia siitä ja olla vaan ihan rauhassa. Noora Korppi laittoi pitkän viestin ja kysyy, että mitä oon oppinut itsestäni reissussa? No, isoin oppi oli se, mä oon tän kyllä tiennyt aiemminkin, mutta nyt se jotenkin oikein kristallisoitu. Mä oon ihminen, joka rakentaa hyvinvoinnin ja onnellisuuden rutiinien päälle. Mä niin jotenkin vihaan sitä, kun ihmiset sanoo, että oliko ihanaa, kun jokainen päivä voisi olla erilainen. Ei, kun jokaisen päivän pitää olla samanlainen. Sä päätät, että mitkä asiat on sulle tärkeitä ja sit sä pidät huolen, että sä teet niitä sulle tärkeitä asioita joka ikinen päivä. Sillä sä rakennat itsellesi hyvän elämän. No, tietenkään asiat ei ole oikeasti näin mustavalkoisia, mutta tasapaino löytyy sieltä ääripäiden kautta. Pointtina se, että mä rakastan arjen rutiineja yli kaiken, etenkin kun mä voin itse suunnitella ja aikatauluttaa ne täysin vapaasti. Yksi frendi sanoi mulle jotenkin tosi kauniisti, että Mikko, sulla on niin jotenkin vilkas ja virikkeitä täynnä oleva mieli, että sun elämän on pakko olla
strukturoitua. Et ne ihmiset, joilla se mieli ei ole niin virikkeellinen, niin sitten ne virikkeet pitää hakea ulkopuolelta ja ympäristöstä ja pitää olla koko ajan vaihtelua, koska muuten tulee tylsää. Mikko, sun pään sisällä ei ole koskaan tylsää. Se oli tosi kivasti sanottu. Kiitos siitä. Odis kysyy, meinaatko toteuttaa seuraavan pidemmän reissun myös asuntoautolla? Todennäköisesti ehkä, en ole vielä päättänyt just nyt. Mä asun himas. Samu kysyy, luuleks olevas Paulin videot, kun pidät ain vanshupparia? Kumpa olisinkin? Pauli on ihan kingiäijä. En oo koskaan tyyppiä tavannut, mut hitto, että se tekee hyvää sisältöä. Ja oikeesti, mikäli sillä olisi myynnissä paitoja, missä olisi sen oma naama, niin ostaisin heti. Mut mä luulen, että Paulin ego on varmaan liian pieni siihen, että se myisi omalla naamalla varustettuja paitoja. Mut tämmösen rouskurihuppari vois kyllä tilaa. Tää on tosi magee. Sitten otetaan vielä pari kysymystä. Nämä liittyy molemmat Rainbow Gatheringiin. Finnish Power kysyy, palaa vielä siihen Rainbow-hommaan, miksi sä yhtäkkiä vaan lopetit siitä puhumisen, vaikka alkuun hypetit täysillä sitä, että alkaa tulee paljon videoita siihen aiheeseen liittyen. Joo, mä halusin purkaa sitä kokemusta tosi paljon, ja siitähän 2-3 videoa tulikin. Missä mä kävin läpi niitä storeja. No, se miksi ne jäi julkaisematta, niin siihen on parikin syytä. Ensinnäkin mun kovalevyt meni rikki. Sekä mun työläppäristä että myös mun ulkoinen varmuuskopio kovalevy. Siis mikä on todennäköisyys, että ne menee molemmat samaan aikaan rikki. Ja toinen syy on se, että se Rainbow muuttui jotenkin koko ajan vaan kaukaisemmaksi ja sit taas Berliini muuttui ajankohtaisemmaksi. Et viikko viikolta, kun mä halusin vaan enemmän ja enemmän puhua siitä, että mitä Berliinissä tapahtuu. Rainbow oli sit jo menneen talven lumiin. Ja näin jälkeenpäin ajateltuna mä luulen, että se oli jopa onni, että ne jutut, mitä mä kuvasin, niin niitä ei koskaan tullut julkaistua. No, tää seuraava kysymys valottaa vähän. Iida N kysyy, että kiinnostaa kokemuksesi Rainbow Gatheringista. Oliko se jälkisekoilu, jossa selitit kolmannesta silmästä ja seksijumalaksi tulemisesta vain osa Rainbow-kuplaa ja sitä toistensa mielenvikaisuuden ruokkimista, vai ajatteletko yhä samalla tavalla? Onko yhä tärkein päämäärä elämässäsi saada pillua? Kiitos kysymästä. Siinä oli kyse ennen kaikkea mielenterveyden järkkymisestä. Et mullahan on todettu kaksisuuntainen mielialahäiriö, ja se on mielenterveyden häiriö, joka oireilee pääasiassa 2 tavalla. Masennuksena ja maniana. Ja mania on masennuksen vastakohta. Ja okei, kaikilla ihmisillähän on hyviä ja huonoja päiviä. Et joskus ottaa päähän ja mikään ei onnistu. Ja sitten taas joskus on semmosia hyviä päiviä, että on niinku loistava fiilis ja kaikki sujuu ja tosi mahtava meininki. Ja sitten taas meillä, ketkä kärsii kaksisuuntaisesta mielialahäiriöstä, niin se kontrasti hyvien ja huonojen päivien välillä on moninkertaisesti suurempi. Et huonona päivänä, joita voi olla monta kuukautta putkeen, niin se on jotenkin tosi selkeästi mielessä, että nyt kannattaisi vaan tehdä kaikille palvelus ja dyykkaa sillalta alas. Että se on niinku rationaalisin ratkaisu, mitä voi tehdä. Sitten taas hyvänä päivänä sitä kokee olevansa koko maailman aivan selkeästi paras jätkä. Ja silloin voi just tuntua siltä, että kolmas silmä avautuu tai seksijumalaksi ryhtyminen on niin kuin hyvinkin järkevä ja perusteltu urapolku. Ja sitä ehkä on jo tilannut käyntikortitkin, missä on sit nimi ja titteli, puhelinnumero, joku logo. Ja se on joskus semmoista. Mielen sisällä on virikkeitä silloin tällöin. Ja sit mitä noihin pillujuttuihin tulee, niin herrasmies ei kerro pillujuttuja. Siinä on hyvä elämänohje kaikille teille lapsille ja nuorille, ketkä katsotte tätä kanavaa. Semmosta. Hei, pysykää kanavalla, suositelkaa kavereille, tykätkää, kommentoikaa, te tiedätte miten tää toimii. Me nähdään taas seuraavassa videossa.